niin, mene nyt, muutkin haluaa hypätä. Mulla on palottaa. Onks niin läski, että pääsee ilmaan? Valette altaasta lähde kaikki veet. Mee jo. Onko se muuten kertoa jotakin itsestäs? No joo, mä pelaan jääkiekkoa ja käyn kattoo joka tiistai nyrkkeilyä. Onko miehet ketä lajeja? No joo, no. Mulla on muuten muna. Mutta helvettiä olet!